Moro, tässä on Eliteyteen. Hei, hitsin sorti. Niin, moi. Tässä on mun hienot shortsit. Niin, mä oon vähän kaukana, mutta tää on oikeesti hyvä kuvakohta. Telkkari vasta puhelin. Tässä videossa maistetaan uutta vaahtokarkkia, purkamakuista kanesia plus suklaa turkinpippureja. Nekin on uusia. Kokea uusia turkinpippureja. Ekana maistetaan itse asiassa näitä, niin tuo limu on hyvä siihen päälle, jos on vähän ällymaku. Noniin. Eiköhän maisteta. Näissä on suklaa täällä ja turkki salmiakki sisällä. Ne on tämmösiä. Ja maistetaan. Mä maistan heti se salmiakin tässä suklaan päällä. Hetkinen. Tää on semmoista pehmeitä veklistä suklaata. Siinä on tää salmiakki. Tää salmiakki on pehmeä. Painakaa tätä nyt tässä videossa tällä hetkellä. Nää on oikeesti hyviä. En mä taida tietää. Joo, tää on kokonaan salmiakki, mutta tässä on pieni suklaakorte päällä. Sitten sieltä tulee se pehmeä. Tässä on paljon vähemmän suklaa kuin salmiakki. Ja kun tää laittaa suuhun, niin tulee se ihana salmiakin maku. Tossakin maistuu kun nuolasin. Joo. Siellä näkyy se salmiakki. Tää on tosi hyvää. Suosittelen. Sitten olisi vuorossa vaahtokarkin ja purkamakuinen kanes. Oh my god. Tästä te näette mut vihdoinkin kokonaan, kun mä istun. Tuoksuu ihan hyvälle. Joo, itse asiassa ottakaa. Joo, siinä on alkuun varmaan se purkama, kun sit siihen päälle tulee se hyvä vaahtokarkki. Silleen pehmeä. Pokemon paita. Ja tilaa tässä välissä kanava. Tää on ihan ok. Suosittelen. Siis suosittelen oikeesti. Mä vannoin, että mä suosittelen. Ja tää on sinistä vielä. Ja arvatkaa mitä. Mä näin kaupassa ison kanespullon. Ne on tullut vihdoinkin. Tai mä en oo kyllä oottanut. Mä en tiedä, että on tulos. Mä en tiedä, onko sit tullut ennenkin, mutta mä näin ainakin ekaa kertaa ison kanespullon. Ja te kyllä näette jo sit kaupasvideossa, joka tulee ennen tätä, missä mä ostin nämä tuotteet. Mä vähän ylireagoin siihen. Mut joo. Tämä on kyllä hyvää. Voin myöntää se, että tämä on hyvää limua. Otetaan pari tämmöistä vielä.
tää sisällä ei oo niinku... Täällä ei oo semmos kovaa turkimehturia, vaan täällä on semmonen pehmeä. Se on hyvä. Siitä mä tykkään. Turkipippuri teki toisen pussin, missä hampaat kestää vähän paremmin, kun ne muut on kovin. Hampaat ei kanssa tykkää. Mutta pehmeä. Okei, tää video on tässä. Sanoin jo aiemmin, tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Jatkaa kanava, jos ette oo tilannut. Mut joo, se olisi moro ja jos kun katsoitte, oli hyvää. 5/5 molemmat. Tiedätkö mä sälpeä.